täällä on niinku ne on oma polku Tampereelta. Tervetuloa. Terveisiä Tampereelta. Kiitoksia. Kettukin vuoden taideteko tälle vuodelle. Ja palkinnon saa Vertaistaiteilijat-hanke. Hyvää Katriina, hyvää Janette. Vau, wow, kiitos. Eipä mahtavaa. Kiitti. Tästä voi että. Tämä tuli teille yllätyksenä. Ei ollut, pidettiin salassa ihan tätä varten. Että. Kyllä, ihan täysin onnistuitte. Olin juuri täällä chattaamassa Janeten kanssa, että miten meni. Et kyllä, ylläri oli iso ja nyt mä pääsen varmaan kertoa sen Janetellekin, koska mä en tiedä, onko Janete nyt linjoilla, mutta kiitos tuhannesti. Jees, ja mä voin tästä näitä perusteluita ja asioita, miksi tämä Vertaistaidetaiteilijat-hanke on nyt sitten palkittuna tänä vuonna, niin tiedotteestamme. Ja tämä lähtee maailmalle sitten, kun se on käynyt Janetella ja Katriinalla vielä kierähtänyt tämä tiedote. Eli Kettukin vuoden taidetekopalkinnon saa vuonna 2020 Vertaistaiteilijat-hanke. Taidealan työvalmennuksen toimintamallin kehittämisestä, erityistä tukea tarvitsevien yksittäisten taiteilijoiden ja taiteilijaryhmien sekä heidän taustaorganisaatioidensa tarpeisiin. Hanke on monipuolisesti edistänyt erityistä tukea tarvitsevien taiteilijoiden työelämäosallisuutta ja työskentelymahdollisuuksia. Ja tekee vaikuttamistyötä taiteilijajärjestöjen, taidehallinnon ja poliittisen päätöksenteon suuntaan. Vertaistaiteilijat-hankkeen tavoitteena on ollut 3 toimintavuotensa aikana erityistä tukea tarvitsevat taiteilijat ja heidän tekemänsä taide paremmin tunnetuksi perinteisen taidemaailman, taide- ja kulttuurijärjestöjen ja hallinnon rakenteiden piirissä. Yhteistyökumppanien kanssa hanke on suunnitellut monia projekteja. Erityistä tukea tarvitsevien taiteilijoiden valtakunnallisen matrikkelin ja selkokielisen oppaan taiteilijoille sekä kuraattoritapaamiset on toteutettu yhteistyössä Kettukin kanssa. Muita yhteistyökumppaneita hankkeessa ovat Autismisäätiö, Kaarisilta ry, Kehitysvammaliitto, Kehitysvammatuki 57 ja Kulttuuria kaikille -palvelu. Hankkeen toteuttaja on Aula Työkotien kannatusyhdistys ry Helsingissä, ja sen rahoittaa sosiaali- ja terveysministeriö Veikkauksen tuella. Onnea, onnea, vertaistaiteilijat! Kiitos! Me ollaan täällä ihan mykistyneet. Varmaan äsken ehdin ilakoimaan täällä mikki pois päältä. Tuli niin yllätyksenä, ihan mahtavaa, kiitos, kiitos. Nyt me täältä lähetetään isoja etähaleja ja kiitoksia mahtavasta yhteistyökumppanuudesta ja siitä, että ollaan saatu tehdä kaikkia näitä hienoja juttuja yhdessä. Se on ollut meille tosi tärkeää. Kiitos paljon. Kiitos. Ja näin. Onnea Katriina. Kiitos. Paljon. Ihan mahtavaa. Kyllä, kiitos. Kiitos. Tästä me sitten jatketaan ja päästään Kettukin vuoden taiteilija 2021 julkistamiseen. Tähän taiteilijaksi haki useita taiteilijoita ja meillä oli taiteellinen työryhmä, joka ensin teki esivalinnan ja siitä sitten taiteen tohtori Mika Karhu, kuvataiteilija itsekin, valitsi sitten tämän vuoden taiteilijan. Ja vuoden taiteilijahan Kettukin nimittää yleensä aina tämän juurikin yleisen hakumenettelyn kautta. Ja siihen tähän palkintoon liittyy yksityisnäyttely, joka tänä vuonna tulee olemaan Hyvinkään taiteilijaseuran Promenaadigalleriassa. Ja hän saa myös 1 000 euron stipendin. Ja sitten, kuka hän on? Kettukin vuoden taiteilija on Ioannis Kloimentides Autismisäätiöstä. Onko meillä Ioannis siellä kenties paikan päällä? Puhu tänne kameraan. Tervehdin. Hienoa.
Onnea paljon, Joannis. Kiitos kuikista. Aivan ihanaa. Kauniita, komeita teoksia. Mukavaa, nekseen. Terveyskyvät jatkuvat. Ja ensi elokuussa on sitten näyttely, ja se tosiaankin on siellä Promenaadigallerian alakerrassa, että sinne kaikki kykenevät katsomaan Joanneksen teoksia. Ja mä luen tästä hiukan nyt sitten, mitä tämä meidän kuraattori Mika Karhu sanoo. Hän luonnehtii Joanneksen töitä seuraavaksi. Taiteellinen ajattelu ja sen huomio on sen huomion ottamista, että jokin tapahtuma suuntautuu johonkin, mikä voi olla, mutta ei vielä ole. Tämä on maalausprosessin ydin. Tavoitellaan uutta jäsennystä maailmasta kohti toisia ihmisiä tämän taiteellisen jäsentelyn kautta. Joannis Klementideksen maalauksissa tämä taiteellinen ajattelu tulee hyvin esille. Se on muokkautunutta tekijän kokemusmaailmasta käsin, värien, muotojen kautta kerrontaan, joka aukeaa moneen suuntaan. Maalauksista paljastuu moniulotteinen vuorovaikutus maailman kanssa. Muotokuvat ja kuvakerronnan kertovat ajastamme ihmisen näkökulmasta, jossa on aitoa läsnäoloa ja olemassaolon riemua, tummempia sävyjä, tunnesävyjä unohtamatta. Ja sitten täällä on Joanniksen sanat myöskin. Joannis kertoo näin, että olen aina tehnyt taidetta, käynyt kuvataidekursseja sekä Kreikassa että Suomessa. Vallilan taidetoimintaan olen osallistunut vuodesta 2010, mutta vasta viime vuosina taiteesta on tullut työni. Taidestudiossa piirrän, maalaan, teen keramiikkaa, sarjakuvia, osallistun autismisäätiön teatteriryhmä Vautsin toimintaan ja kuulun Sininen sirkus -taiteilijakollektiiviin. Varmaan paljon enemmänkin Joannis kertoisi, mutta me jäädään odottamaan, että päästään katsomaan Joanniksen teoksia ja sitten enemmänkin näitä mitä me voidaan, onko se sitten keramiikkaa vai maalauksia vai tuleeko sinne Promenaadigalleria vielä jotakin muutakin. Haluatteko sieltä autismisäätiön studiolta kertoa hiukan tunnelmia? Aivan mahtavaa. Synnöve tässä kertoo tunnelmista. Täällä on koko päivä oltu mukana ja muun muassa piirretty live-kuvitettu tätä seminaaria, mutta sitten tämä on aivan valtavan hieno asia Joannikselle ja meille kaikille siitä, että Joannis on saanut puhita kukkaan taiteilijana täällä meillä. Ja meille tietysti semmoinen niin kuin tärkeä asia, osoitus siitä, että ollaan tehty oikeasuuntaisesti työtä, että aivan mahtava, tärkeä tunnustus. Kiitos. Ihanaa, kiitoksia. Haluatko vielä, Joannis, sanoa jotain? Minulla on hyvät muistit Lieksassa, kun menimme aika vapaa-aika saunassa ja monenlaisia semmoisia mukavaa tavataan, jos tehdään galleria ja jos on rahaa matkustetaan. Eli se vertaistaiteilijoiden taiteilijatapaaminen, siitä puhui juurikin tässä Joannis, että se oli tosi tärkeä asia ja toivoo lisää sellaisia matkoja ja yhteisiä hetkiä taiteilijoiden kanssa. Kiitos. Ehdottomasti. Se on justiin hyvä asia. Kaiken kaikkiaan näitä tapaamisia meillä voi olla enemmän, että nähdään sitten toistemme töitä ja tekemistä ja voidaan jakaa vinkkejä. Kettukillahan on nyt tämmöinen suunnitelma kehkeytymässä, että voitaisiin pitää semmoisia etäkahveita. Nähtäisiin vähän useammin, kun nämä verkostotapaamiset on vain kerran vuodessa, niin kenties noin kerran kuukaudessa voisi pitää tapahtumia tai muuta, varsinkin nyt tässä korona-aikaan online. Opetellaan tätä. Aina ei kuule kunnolla ja välillä ei kuvakaan näy ja välillä se on väärin päin ja näin edelleen, mutta me opitaan pikkuhiljaa ja tärkeintä on se, että me vaihdetaan kuulumisia ja nähdään toisiamme. Vielä vaan onnitella kovasti Joannista. Ihan mahtava juttu. Mäkin olen vähän lupaillut sitä ja tätä, mutta nythän on oikeastaan niin, että meillä tämä meidän seuraava tekijämme, eli Sirpa Taulu, on se, joka on vastuussa sitten kaikesta siitä, mitä
mitä tässä on päiviä aikoinaan kehitellyt ja mitä mä oon sitten tässä lupaillut. Ja Sirpa on luvannut kertoa meille vähän itsestänsä ja avata sitä, että miten hän tulee, no ei välttämättä voi vielä sanoa, mitä tekee, mutta kertoo itsestänsä, että ole hyvä Sirpa. Kiitos, kiitos. Pitääkö siirtyä vähän lähemmäksi, kuuletteko mun ääneni? Mutta todellakin, tämä on ollut ihan mieletön päivä olla mukana. Mä siis olen Sirpa Taulu. Täällä on ihana Paulkin tuolta, kun kävi Kaarisillasta tänään, niin sanoi, että kun he on siellä Kaarisillassa ihmetellyt sitä mun nimeä, että onko se todellakin Taulu, niin kyllä se on Taulu. Ja niistä sanotaan, että nimi on Enne. Mulla on taustaa, mä oon parikymmentä vuotta ollut kuvataidemaailmassa mukana työskentelemässä ja naimisissa olen kuvaveistäjän kanssa ollut jo 25 vuotta, niin taiteilijan työ on tullut tosi niin kuin lähelle osaksi sitä elämää, ihan arkipäivää, kaikki ne hyvine ja huonoine puolineen, eli kun kuitenkin meillä yhteiskunnassa tälläkään hetkellä taiteilijan työtä ei vielä arvosteta ihan sillä tavalla niin kuin mitä tahansa muuta ammattilaista, niin sitten vielä nyt kun mä katson tämän itetaiteen ja erityistaidetoiminnan aluetta, niin siinä ollaan niin kuin vielä samassa niin kuin, siis yhteiskunnallisessa asemassa, että taiteilijan työtä ei arvosteta sillä tavalla kuin muiden, mutta sitten ne ongelmakentät on hieman niin kuin erilaiset, mutta kuitenkin se itse asia siellä, se taide, että meidän pitää tehdä valtavasti yhdessä työtä sen eteen, että taide, niin kuin meillä tässä nyt ympärillä ihanasti tuli yleisöä Tampereelta paikalle, niin että taiteesta tulee ihan jokaisen ihmisen tärkeä osa elämää, koska se, mitä mulle on elämä taiteen parissa opettanut, on se, että sillä tavalla me pystytään oikeasti ymmärtämään sitä meidän samanlaisuutta ja erilaisuutta, ja tuossa varsinkin kun mä kuuntelin, kun Katriina kertoi tästä Linneasta, joka ei puhu, mutta sen oman työnsä kautta niin kun pystyy kommunikoimaan, niin sen mä koin jotenkin siksi ydinasiaksi, että taiteen kautta me pystytään ymmärtämään toisiamme ihan niin kun sillä syvällisellä ihmisyyden tasolla, ja sitä varten meillä on taide. Ja mä olen hyvin innostunut tästä tammikuun alussa, kun pääsen aloittamaan Kettukin toiminnanjohtajana, ja olen niin superonnellinen siitä, että Päivi, olet hallituksessa mukana. Arvostan ihan valtavasti Päivin työtä, ja Sirpa samoin, että on tässä tämän väliajan niin kuin tehnyt tätä työtä, ja sitten kuitenkin siellä on Esakin, ollaan tuttuja pitkän ajan takaa, ja tämä oikeastaan, mikä tämä ITE- ja erityistaidetoiminnan toimintaympäristö, analyysityö, että todellakin hurjan nopealla aikataululla ensi keväänä niin kun tätä isoa kuvaa hahmottaa, niin siinä olen erittäin mielelläni niin kun mukana. Ja tässä jo treffejä tehtiin Kaarisiltaan, ja toivon, että siis vertaistaiteilijat-hankkeet pidän teille nyt joulukuun tuloksissa peukkuja. Teidän on ihan ehdottomasti saatava jatkoa tälle loistavalle hankkeelle. Ja todellakin olkaa matalalla kynnyksellä minun yhteydessä. Loppiaisen jälkeen siis aloitan. Ja mä olen varmasti teihin kaikkiin yhteydessä. Nyt tämä on hyvin tunnepitoinen pitkä päivä ollut, ja mä en nyt osaa tämän tarkemmin ehkä itsestäni kertoa. Kysykää. Nyt minulla tyhjeni pankki. Joo, mä uskon, että aika monella tulee kysyttävää jatkossa Sirpalta, että olkaa hyvä vaan. Hän on sitten täällä
seuraavaksi vastailemassa tammikuussa jo, mutta siitä sitten lähdetään eteenpäin. Hei, kertokaa, mikä teidän fiilikset tästä päivästä? Onko niin kuin jäänyt jotain? Nyt ei ole hirveästi edes kuunneltu näitä kuulumisia teiltä päin. Mutta jos nyt olisi jotakin ihan, mitä haluatte sanoa, niin saapi. Hiljaisuus. Hiljaisuus laskeutuu. Mutta mä kaiken kaikkiaan toivon, että näitä tämmöisiäkin tapaamisia olisi useammin ja niitä tulisi sitten niin kuin, sanotaan, toivon mukaan ei tarvitse aina olla vaan online, vaan päästäisiin niin kuin tapaamisiin kunnolla. Mutta sen aika näyttää, miten se onnistuu. Ja toivottavasti kaikki pysytte terveenä, ettei ole mitään pandemiat ei meihin päde. Onko siellä Synnovella, onko sulla jotain? No, oli vähän sanottava. Pieni. Kohta näytetään. Minna itseään ujostuttaa, mutta hän on tässä tämän homman aikana. Miten nyt tällaisen teoksen seminaarin osallistujista. Ihan mahtava. Aivan komea. Minä tulittanut. Ihan. Minna vähän voi tuolta. Minna tuleekin tää. Mutta häntä vähän ujostutti, niin hän ei halunnut itse esitellä. Mä ajattelin, että ehkä kaikkia. Minna tulee tosta. Ihan loistavan hieno piirros, todella hieno. Täällä on Katriina, joka puhuu, mutta tosi hieno työ. Joo, kiitos sulle. No niin. Oikein hyvää. No sellaisia terveisiä, ei muuta. Kiitos kauheasti. No anteeksi, nyt Riinakin haluaa näyttää, mitä yes. Kattokaa, tuolla on tämmönen. Hei, mistä sä olet tapaminen? Kyllä, ihana. Todella hieno. Joo. Ja jos te tuu joskus tänne Vallilla, niin siellä on semmoinen galaksi, joka sairastui koronaan. Oi, se täytyy nähdä, mutta ei saada mitään aasilta tartuntaa, ei. No niin. Mutta tämmöistä. Ei muuta. Joo, ja ihan mahtava toi IDIS, toi live-kuvitus. Mä just ajattelin, että mä kysyn tämän jälkeen, että millaisia töitä siellä tuli, koska tämä voisi myös olla yksi homma, jota voitaisiin ruveta tekemään nämä live-kuvitukset ja siitä palvelua tarjoamaan. Ehdottomasti. Ja sitten myöskin nämä, kun nämä on aika pitkiä istuntoja tällaiset netin ääressä, niin siinä yhteydessä tosiaan voi tehdä erilaisia asioita ja taidetta syntyy, ihan vaikka olisi niin kuin Teams tai Zoom kokous menossa. Kyllä. Hei, ollaanko me nyt siinä kohdin, että me vaan sanotaan toisillemme heipat ja tapaamme jälleen jossakin muodossa? Joko virtuaalisina tai ihan oikeasti? Joo, ainakin siis mä oon sivistysihto, me ollaan Raija ja minä täällä oltu mukana ja ollaan tosi iloisia siitä, että ollaan saatu taas tavata teidät näinkin. Ja Raija sieltä tuli kuolla tyyniänsä välissä. Tosi kivaa, mutta pidetään yhteyttä. Me ollaan teihin varmaan melkein kaikki yhteydessä sen meidän selvityksen takia, että pikaisiin kuulemisiin. Kiitos. Kuulumisiin ja näkymisiin ehdottomasti. Moi moi! Kiitos teille ja terkkuja kaikille. Moikka! Moi moi! Moi moi!